Hyvää päivää Inders TV:n katsojat. Puhutaan tällä videolla analyytikko Olli Koposen kanssa Wolfista sijoituskohteena. Jos yhtiö ei ole sinulle tuttu, niin me ollaan tehty aikaisemmin myös laajasta raportista erikseen video, niin sieltä kannattaa tutustua Wolfiin tarkemmin. Mutta Olli, se syy, minkä takia me nyt tämä video päätettiin kuvata, on Wolfin positiivinen tulosvaroitus toinen tähän vuoteen. Keväällä tuli myös negatiivinen tulosvaroitus, mutta sen jälkeen on kulku lähtenyt aikamoisesti liikkeelle, niin mikä tässä on taustalla tekijät? Joo, Wolfhan tosiaan on tämmöinen toimistotarvikkeiden ja palveluiden tuottaja ja yrityksille ja kuluttajille suunnattuja tuotteita myy verkkokaupan ja sitten kivijalkojen kautta ja sekä sitten näiden yritysasiakkaiden tämmöisen palvelun kautta, niin yhtiöhän oli alkuun tämmöinen koronakriisistä vähän niin kuin kärsiä, mutta kun heillä on tämä messuliiketoiminta yhtenä osana heidän palettiaan, niin kuitenkin yhtiön nopean ja ketterän myyntiorganisaation avulla pystyttiin huomaamaan kysynnässä selkeä muutos tämmöisiin hygienia, suojaus ja puhdistustuotteita kohtaan tässä koronakriisin aikana, ja niitä on sitten lisätty tarjontaa merkittävästi, ja näille se kysyntä on ollut sitten merkittävästi odotuksia parempi, ja tätä kautta sitten yhtiö antoi keväällä ensimmäisen tulosvaroituksen, missä nostettiin periaatteessa ohjeistukset takaisin sille viime vuoden lopun tasolle, mikä annettiin silloin alussa, että liikevoitto kasvaa edellisvuodesta, ja nyt sitten sanottiin, että liikevoitto kasvaa selvästi viime vuodesta. Ja taustalla on juuri se hyvinkin voimakas kasvu näissä hygieniapuhdistus- suojaustuotteiden kysynnässä. No mitä sä näet, kuinka väliaikainen ilmiö tämä on, vai saako yhtiö myös pidemmällä tähtäimellä tästä hygieniapiikistä nostetta? Tämä on todella hyvä kysymys, ja me aikaisemmin arvioitiin, että Q2 tulisi olemaan semmoinen merkittävä kysyntäpiikki näille tuotteille, mutta näyttää siltä, että Q3 aikana tämä on jatkunut edelleen tämä kysyntä näille tuotteille, ja varmasti varsinkin Suomen markkinoilla niin tämä kasvosuojuksien ja miksei myöskin Pohjoismaiden markkinoilla niin kasvosuojuksien menekki ja erilaiset tämmöiset suojukset niin on ollut hyvinkin voimakasta kysyntää tämmöisille palveluille ja tuotteille. Kuinka pitkään tämä jatkuu, tämä kysyntä samalla tasolla? No, me arvioidaan, että kyllä ensi vuonna hiipuu tämä kysyntä, mutta taas toisaalta niin kyllähän tämmöiset pandemiat ja ehkä tämmöinen hygieniatietoisuus varmasti kyllä, tai tämmöinen pandemia aiheuttaa sen, että se hygieniatietoisuus kyllä varmasti säilyy niin kuin ehkä aikaisempia odotuksia pidempäänkin, ja varmasti tullaan työpaikalla vielä näkemään käsidesiä ja varmasti tullaan työpaikalla ja julkisissa paikoissakin näkemään vielä kasvosuojuksia ja muita suojuksia sillä, jolla niin kuin pyritään sitten tämmöisiä niin kuin roiskeita ja muita sitten tartunnan muotoja välttämään. Tässä kesän aikana me ollaan monen yhtiön tapauksessa puhuttu yhtiön kyvystä reagoida tähän koronakriisiin, ja että tämä kriisi on näyttänyt monissa tapauksissa kasvot, kuinka kyvykäs yhtiön johto on, niin mitäs Wolfin tapauksessa? No, todella hyvin kyllä reagoitu, että siitä todella isot pisteet johdolle ja koko Wolfin kyllä toiminnalle. Puhuttiin just tuossa alussakin, että tämän piti olla se koronakriisin kärsijä, koska heillä on se joku 10% liikevaihdosta tulee siitä messu- ja tapahtumaliiketoiminnasta. Se on tietenkin, sillä on vielä hyvin epävarmat näkymät ja heikot näkymät, mutta totta kai voi olettaa myös, että kun se kysyntä noille suojaus- ja hygieniatuotteille laskee, niin sitten taas jos korona helpottaa, niin sitten taas tämä tapahtumabisnes niin kuin pyörii paljon paremmin, että sinänsä tässä on vähän niin kuin liiketoiminnassakin pieni tämmöinen suojausmekanismi, että jos asiat menee paljon paremmin, niin se suojaustuotteiden kysyntä vähenee, mutta sitten taas tapahtumabisnes nousee takaisin jaloilleen. Itse asiaan tai kysymykseen, mitä kysyit, niin totta kai on juuri nähty hyvää reagointia, ja juuri tässä tapahtuma- ja messuliiketoiminnassa saatiin lomautukset ja kulut talonantukset päälle ja kulut kuriin aika nopeasti, ja sitten se ei oikeastaan näkynyt ollenkaan yhtiön marginaaleissa. Päinvastoin Q2 tehtiin ennätysmarginaaleja, mutta tämä nopea ja ketterä reagointi tähän muuttuneeseen kysyntäkuvaan tuolla niin kuin tuotteiden markkinoilla, hygieniatuotteiden markkinoilla, niin se auttoi sitten edes viemään tämän niin kuin haasteellisen jakson yli selvästi.
viimeiseksi osakkeen arvostukseen. Me ollaan aikaisemmin puhuttu videolla, että me odotetaan yhtiöltä tuloskasvua lähivuosille, niin miltä se osakkeen arvostus näyttää nykyennusteilla, ennusteissakin nyt on tapahtunut muutoksia tämän posarin jälkeen? No jos yhtiö on periaatteessa tuloskasvuyhtiö ja yhtiölle P-luvut on siinä 9-10 välillä, niin onhan ne kyllä aika merkittävä alhaiset, vai mitä mieltä olet? Pörssin keskiarvoon nähden. Niin, pörssin keskiarvoon nähden. Onko yhtiö sitten? Kyllä, ja kyllä mä näen, että niin kuin Wolfille tämän paremman suorituksen jälkeen pitäisi myöskin niin kuin korkeammat kertoimet hyväksyä, että mekin niissä raporteissa maalattu sitä hyväksyttävien kertoimen rajaa, niin on se selvästi korkeammalla, miten se nykyinen osakekurssi on. Mutta millä tasolla ne sitten on hyväksyttävät arvostuskertoimet? No meillä on tuossa aamuisessakin raportissa niin P10-12 on se semmoinen, mihin me peilataan aika pitkälti. Että totta kai tähän vaikuttaa se, että eihän Wolfia voi niin kuin ihan pörssin keskiarvoon verrata suoraan, koska on se pienempi yhtiö ja pääomarkkina on ehkä vähän semmoinen, miten sen sanoisi, hidastuva markkina, toimistotarvikkeiden myynti. Mutta taas sitten toisaalta Wolf on tässä oikeastaan viimeisen vuosien aikana näyttänyt, että kyllä he löytää sitä kysyntää tuolta markkinalta ja löytää hyväkatteisia tuotteita, mitä myydä ja sitten myöskin kasvaa ja nostaa sitten omia markkinaaleakin uusille tasolle. Olli, kiitos näistä kommenteista. Lopetetaan tähän. Jos Wolf kiinnostaa sijoituskohteena, niin Index.fi:ssä yhtiötä voi seurata. Tässä vaiheessa kaikille hyvää syksyn jatkoa. Muistakaa lukea analyysejä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.